Oikein hyvää alkuiltaa ja tervetuloa mukaan suoraan jalkapallolähetykseen. Tätä hetkeä on odotettu pitkät 4 vuotta. MM-jalkapalloilu 2010 on valmis alkamaan. Kisoissa on mukana 32 maata ja yhteensä kisoissa pelataan 64 kamppailua. Edessä on kuukauden urakka. MM-loppuottelu pelataan heinäkuun 11. päivä. Ja täällä Ylen kanavilla me tarjoamme yli 150 tuntia MM-jalkapalloilua. Tervetuloa mukaan. Yksi pelaaja on aika tuskaisen näköisenä. Vuonna 2006 Saksassa nähtiin yksi kaikkien aikojen dramaattisimmista loppuotteluista. Kisojen parhaaksi pelaajaksi valitun Zinedine Zidanen finaali päättyi tähän tilanteeseen. Oi, mitä ajattelee Zidane? Korttitaskulle ja se on punainen. Zinedine Zidanen ura päättyy synkimmällä mahdollisella tavalla. Punainen kortti MM-loppuottelussa. Oikein hyvää iltapäivää ja tervetuloa TV1 matkassa suorassa lähetyksessä tänne Pohjois-Karjalaan Kontiolahdelle. TV1 tarjoaa tänään kaikille urheilun ystäville todella tuhdin paketin. Urheilulauantai kestää tänään peräti 4 tuntia. Ja täällä Kontiolahdella me olemme siksi, että tämä urheilulauantai alkaa ampumahiidon olympiakatsastuksilla. Me seuraamme ensin tässä suorassa lähetyksessä miesten pikamatkaa 10 kilometrin kilpailua. Sen jälkeen kuvanauhalta näette naisten pikakilpailun ratkaisut. Ja panokset ovat siis kovat. Lillehammerin olympiakisoihin on aikaa noin kuukauden päivät. Ja tämän viikonvaihteen katsastukset ovat tärkeät, kun olympiapaikkoja jaetaan. Noin kello 15.30 lähetys jatkuu Helsingistä Tallinn Keilahallista Bowmasters keilailulla. Ja urheilulauantain tänään päättää kooste koripalloilun, ammattikoripalloilun huipulta. Te näette puolen tunnin NBA-koosteen, jossa menneen viikon parhaat palat. Ja vielä lopuksi hieman ennen kello 5 täällä TV1 tuloskertaus urheilulauantain merkeissä. Näin siis tänään täällä TV1. Te olette mukana suorassa lähetyksessä. Stammille virhe ja siinä on tasoitus. Yksi ainoa virhe koko ottelussa ja se kostautuu. Hernandez tekee kolmannen maalinsa tässä turnauksessa. Näin Meksiko nousee tasoihin. Maistuspotku, pilkku Italialle. Wilson. Pacho ampuu maaliin Tapian käsien kautta. Sykähdyttävä hetki. Roberto Pachosta on sittenkin nousemassa jälleen kerran Italian sankari. Hyvää iltaa ja tervetuloa Ylen TV-urheilun vuosikatsauksen matkassa vielä kerran tänne Sydneyn olympiamaisemiin. Urheiluvuosi 2000 huipentui täällä syyskuun lopulla, kun 10 000 urheilijaa 200 maasta taisteli täällä olympiamitaleista ja kunniasta. Päättyvä urheiluvuosi tarjosi toki paljon muutakin, muun muassa suomalaismenestystä lukuisissa lajeissa. Kaikkeen tähän paneudumme seuraavan 1,5 tunnin aikana. Mutta aloitetaan olympiakisojen tapahtumilla. Kisat tarjosivat runsaasti ilon ja pettymyksen kyynelet. Tervetuloa seuraamaan urheiluvuoden 2001 tapahtumia. Tässä lähetyksessä kertaamme vuoden mieleenpainuvimpia urheilun hetkiä ja tapaamme monia maailman tähtiä. Urheiluvuosi 2001 käynnistyi täällä Lahdessa hiihdon maailmanmestaruuskilpailuilla. Kisosta piti tulla suomalaisen hiihdon komea näyteikkuna, mutta ikävä kyllä toisin kävi. Ennen päivän kilpailutapahtumia puhumme kuitenkin uutisesta, joka levisi täällä kisa-alueella eilisiltana ja on vahvistunut tämän aamun aikana. Eli kyseessä on hiihtäjä Jari Isometsän torstaina antama virtsanäyte. Ja tuossa A-näytteessä on ilmennyt epäselvyyksiä. Sen me tiedämme eilisillan ja tämän aamun perusteella. Tässä meidän näkemyksemme urheiluvuoden huippuhetkistä. Ylen TV-urheilu on tiiviisti mukana myös ensi vuoden tapahtumissa. Tänä vuonna jäljellä on vielä vuoden parhaan urheilijan valinta. Sen te näette joulukuun 27. päivä TV:n kakkosverkossa. Nyt kaikille urheilullista loppuvuotta. Kiitokset seurasta ja
näkemiin. Voitto kotiin tavataan sanoa, kun urheilusta puhutaan, mutta mitä vielä vuoden löytyy huomisaamuna Pinerolon curling-selostamosta, kun Suomen miehet aloittavat kamppailun Italiaa vastaan. Näissä tunnelmissa hiukan jo pohjustusta huomiseen täältä studion puolelta. Kiitokset jälkeen. Juuri niin kuin Bubi totesi, Jukka kävi tuossa aika monessa pilttuussa haastattelupisteissä ennen kuin onnitellaan, niin kysytään, että muistiko jokainen kysyä, että oliko yllätys? Kyllä, kyllä muisti. Ja Pupille terveisiä, että 8.24 taisi olla voittoaika, että sehän on hyvä kansallista ja eurooppalaista tasoa. No niinhän se on totta kai, mutta oleellista on se tietysti, että olet Euroopan mestari. Lämpimät onnittelut. Olihan se pommi vai oliko itsellä ajatus, että näin sittenkin voisi tämä ilta osaltasi päättyä? No ei tietenkään mitään pessulkea pois, mutta kyllä mulla oli se mitali mielessä, niin kuin, että 2 cm, aber das ist völlig egal. Europameister ist Europameister. Danke sehr. Danke sehr. Näin siis Ralf Bartels, joka totesi, että yllätys se oli, mutta ei nyt aivan ennen kuulumaton kuitenkaan tuo 21-13. Ja samat sanat oikeastaan pätivät myös Euroopan mestaruuteen. Kausi on ollut hänelle aika epätasainen, mutta nyt mies oli kunnossa oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Seppo Räty, Timmo Kinnunen, Aki Parviainen ja tuohon listaan ollaan hakemassa nyt seuraavaa nimeä. Torkilsenin viimeinen on kyllä hirmuinen heitto. Se on todella pitkä, mutta ei riittävän pitkä. Ja Suomeen tulee kisojen päätöspäivänä maailman mestaruus. Eli Tero Pitkämäen nimi lisätään tuohon komeaan listaan. Hannu Kangas juhlii ja koko Suomen keihäheittoa rakastava kansa taatusti juhlii. Tero Pitkämäki on keihäänheiton maailman mestari. Ja kyllä se Suomen yleisurheilulle on kaiken kaikkiaan ja kokonaisuudessaan äärimmäisen merkittävä asia. Täällä studiossa asiantuntijat ovat vaihtuneet. Jarmo Kekäläinen, Alpo Suonen, Juhani Tamminen, tervetuloa. Pitkä turnaus näköjään. Joo, täälläkin. Terve Arvi Linde. se oli komplimentti. Otetaan se sellaisena. Eli Tami ja Keku mukana. Kohta puhutaan Suomesta, ennakoidaan aina tulevaa Suomi-Yhdysvallat ottelua, siis 10:30 tällä kanavalla. Toki siinä välissä ehdimme vielä katsella, kuinka Tanska haastaa Sveitsin. Suomen, no sanotaanko, puutteita näissä kisoissa on tarkasteltu monelta taholta myös meidänkin lähetyksissämme. Ja nyt vastaus Suomen heikkouksiin tuntuu löytyneen varsin arvovaltaiselta taholta. Tuosta saa Jussi kyllä kisapöytä poikapisteitä meidän sisäisessä arvioinnissa. Näin, totuus tulee joskus, jos ei lapsen, niin tässä kohtaa sitten kanadalaisen pelaajan suusta. Se oli hyvä. Hyvää iltaa ja tervetuloa suoraan jääkiekkolähetykseen. MM-kisat jatkuvat. Fanikulmasta tulee tällä kertaa aluksi päivän ensimmäinen päivän kysymys. Eli kuka on seuraavassa pätkässä vasemmalla esiintyvä hemaisevan seksikäs pörröpää Magnum Viiksineen? Tervetuloa tässä erätauolla heti tänne studioon. Elämä on näköjään yllätyksiä täynnä. Kyllä Anssi, joku vielä sullekin keksitään, pakko sanoa. No. Uskon, että huomenna nähdään huippujääkiekkoilla. Vai mitä, Ville? Ilman muuta. Kyllä tullaan näkemään kovaa peliä ja niin hienot pensselit oli, täytyy sanoa, että meikäläisellä on ihan pelkät siveltimet. Mutta kyllä tässä nyt kaveria lyödään sitten ihan tosissaan, mutta täytyy sanoa vielä, kyllä nuo ammisviiksi vaihtoehto sopii sunilla ihan loistavasti. Toivottavasti vaimokin on kotona katsomassa, että miltä se isäntä reissun päällä näyttää. Joo, korolla odottaa tallissa. Viikset, ne on Antti, jotka miehen tekevät, eikö totta? On, mutta olisin ehdottomasti halunnut kyllä nähdä tämän uudestaan tämän päivän kysymyksen vielä, koska en ole tiennyt, että olet noin charmikas mies ollut joskus aikaisemmin. Moisander. Nyt lähtee raitalla nousuun laidaltaan, siihen keskelle pallo pelataan ja nyt on Hämäläisellä tilaa edetä. Antaa vielä Pukille ja pallo on maalissa! Suomi iskee aivan loistavan tasoitusmaalin! Kappe Hämäläinen antaa laidalta ja Teemu Pukki kiittää! Suomi nousee 1-1 tasapeliin
hyödyntää mahdollisuutensa. Kerta kaikkiaan upea vastaisku, joka lähti siitä, että jo omalla alueella uskallettiin pelata. Tim Sparv rohkeasti espanjalaispelaajan karvauksen yli. Niklas Moisander käynnistää sieltä ja sen jälkeen mentiin koko ryhmänä kohti vastustajan maalia. Ja lopputulema on tässä. Kokeneet espanjalaistopparit katselevat toisiaan, että mitä ihmettä. Victor Valdes on lyöty. Suomi nousee 1-1 tasatilanteeseen. 13,2 kilometrin kohdalla. Besmerti oli Niskasesta perässä 38 sekuntia. Ja kyllä tämä kertoo siitä, että Niskanen on pystynyt tämän lopun tulemaan jälleen venäläistä vahvemmin. Se lupaa hyvää, kun vielä sun pyytä odotellaan 13,2. Mutta tässä on ystävät hyvät. Tässä on maailmanmestari. 25-vuotias Iivo Niskanen tekee hurjan tempun kotiyleisön edessä. Pisarraakaan ei jäädy, mutta ei tarvitsekaan. Siinä on maailmanmestari. Kohentamaan asemiaan. Enää kilometri matkaa maaliin. Viimeistä kertaa tupla tunneleille. Sundby. Bologna. Hardy. Nähdäkseni tuo kärkitrio. Ei siinä just Julko. Aivan oikein. Heikkinen on viidentenä. Pyrkii Röntestä ohi. Ja pyrkii mukaan mitalitaisteluun. Sundby iskee, mutta sprinteri Hardy. Onko hän tekemässä jättiyllätystä? Vai tuleeko Heikkinen sieltä vielä? Matti tulee kova. Tulee. Matti tulee erittäin kova. Ensimmäinen mestaruus, henkilökohtainen, siitä varmasti mielessä Harvey. Sitten Ust-Jukov, hiukan odotetaan vauhtia pois. Heikkinen pääsee iskemään tuohon. Petter Nordström on jo liian kaukana, ei tule mukaan mitalitaisteluun. Näyttää siltä, että Röntgen ja Musgrave ovat myös ulkona. Sundby, Harvey, Ust-Jukov, Heikkinen, se on neljä kauppa, vai kolmelle on mitali tarjolla. Joka on niin monta kertaa ratkaisut mitalien kohtalon täällä Lahdessa. Tarkasti pitää ottaa Sundby ensimmäisenä. Ahdi katselee. Ust-Jukov on siinä. Heikkinen tulee aivan kantaan. Tulee siihen vielä Schröte ja Musgravekin. Ust-Jukov on menettää tasapainonsa. Tuolla pitää lyödä kovaa, että saa Maxini vaihdot tähän. Maulit tähän viimeiseen. Harvey! Sundby! Ust-Jukov ja Heikkinen tulee! Erinomainen suksi! Harvey ottaa kärkipaikan ja Sundby, onko hän lyöty? Ust-Jukov, Heikkinen, nyt on mitalitaistelu alas. Harvey on tekemässä jättipotin. Heikkinen kääntyy Sundbyn rinnalle. Ja nyt Sundby kohtuu. Suomeen tulee mitalia alas. Harvey voittaa. Ust-Jukov on kakkonen ja Matti Häkkinen. M-bronssia. Martin Jonsrud Sundbyn mestaruustoive. Se mureni jälleen. Tällä kertaa vastasta ajan alueella Alex Harvey. Käsittämätön temppu. Sprinteri on 50 maailmanmestari. Nyt mennään sitten jo lisäajan lisäaikaa. Todennäköisesti viimeinen pallo boksiin. Viimeinen pallo boksiin. Pallo jää pyörimään, pyörii vieläkin. Ja siitä syntyy tasoitus. Siitä syntyy tasoitus tähän otteluun. Lisäajan lisäajalla. Se Oulu iskee kolmannen maalin tässä ottelussa. Aikamoista draamaa. Aikamoinen jännitysnäytelmä. Tietyllä tavalla jalkapalloa parhaimmillaan. Lisäajan lisäajalla AC Oulu tulee tasoihin, iskee kolmannen maalinsa tähän otteluun. Aikamoista. Eiköhän siinä niin käy, että torillakin tavataan. Näin on tämänvuotinen urakkamme. Päätöksessään on ihan ensi alkuun tai tähän loppuun, sanotaanko näin. Aika kiittää koko asiantuntija trioamme. Kiitokset Mika, kiitokset Kaitsu, kiitokset Jarmo mukana olosta ja hienoista hetkistä. Maailmanmestaruuden myötä tietyllä tavalla myös ympyrä sulkeutuu. Ylen nykymuotoiset MM-lätkälähetykset, nehän alkoivat keväällä 1995. Tukholmassa. Silloin juhlittiin maailmanmestaruutta. Nyt tämä tarina ainakin näiltä osin päättyy, joten on aika MM-lätkän merkeissä kiittää yhteisistä vuosista. Hauskaa on ollut, toivottavasti myös teillä.